Morjesta, morjesta vaan kaikille, ja se on Snow Girl täällä. Ja tänään, kun kerran pyydettiin ja kauhua toivottiin, niin tässä on niin kuin 5 pelottavaa YouTube-videota tai sellaista outoa merkillistä, mitä löysin internetin syövyöreistä. Ja nämä kaikki videot on sellaisia, mitkä itse olen niin kuin ainakin läpi sillä tsekannut. Ja nyt pieni varoitus. Video saattaa sisältää häiritsevää tai traumatisoivaa materiaalia jollekin herkemmille. Eli jos olet tämmöinen herkkä ihminen, niin älä katso tätä videota. Mutta joo, tosiaan videon kaikki videot tai tämmöiset löytyvät tuolta descriptionista. Mä pistän kaikille linkit siihen niin, ja eiköhän sitten vain aloiteta. Ja tervetuloa, jos olet uusi tilaaja. Tämä on Snow Girl ja mennään itse videoon. Ensimmäisessä videossa on miehen pää, joka vain huutaa. Miehen kasvot ovat todella pelottavat. Ja jotenkin tämä klippi on vain muutaman minuutin mittainen, mutta kyllä se saa painajasta aikaan. No! No! Tässä elävän näköinen Android Nukke laulaa I Feel Fantastic. Videosta on monia spekuloita, että tämä olisi sarjamurhaajan video, mutta itse en siihen usko. Tämä taitaa olla vain jonkun vähän erikoisemman ihmisen robottivideo, mutta jotain outoa videossa on, koska kesken kaiken video leikkaa kuvaamaan tyhjää kohtaa. Keskelle ei mitään. Seuraava video on ilmeisesti jonkun tällaisen taiteilijan tekemä näkemys helvetistä tai kuolemasta, koska ensin näemme naisen, ja hänellä on joku puurata, ja ikkunan takana leijuvat ainakin monen metrin mittaiset liekit. Kuitenkin yhdessä kohtaa video alkaa kelautumaan taaksepäin, ja kuulemme mitä nainen sanoo. Eli tässä näemme sitten Nukke-animaation, joka on kyllä todella hyvin tehty. Nukke-animaation kertoo Hound, eli riivattu. Kertoo nuoresta tytöstä, joka on muuten todella pelottavan näköinen. Hän asuu suuressa talossa ja on ilmeisesti jollain tavalla riivattu jonkun demonin tai hengen toimesta. Seuraava video on musiikkivideo, jossa on kissoja ja ilmeisesti jäteveden ansiosta kissojen hautausmaalla tapahtuu zombiakalypso ja zombit hyökkäävät kissojen kaupunkiin. Tämä video on erittäin raaka, eli jos et tykkää, niin älä katso. Meow.
Siinä olikin tällainen top 5 kooste, ja kuten huomaatte, yritin puhua mahdollisimman vähän, jotta saisitte itse videosta paljon irti. Mutta joo, kiitos kun katsoit videon, tykkää, tilaa ja jaa, jos olet uusi, niin tilaa kanava. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa, joka on noin 3 viikon päästä, koska minulla alkaa ylppärit, enkä ehdi tehdä videoita, enkä jaksoja, jne. No, eipä muuta, morjees!